Tervetuloa messuun. Minun nimeni on Pauli Kivioja. Olen liturgina ja saarnaajana tässä Jumalan palveluksessa. Avustajana on Marikka Hiltunen ja kanttorina Saara Eskola. Ja tässä tilaisuudessa on nyt myöskin luottamushenkilöiden siunaaminen. Sellainen ohje luottamushenkilöille, että tulette kutsusta tänne saarnan jälkeen yhtä aikaa tänne eteen, ja vaikka kaikki eivät ehkä mahdu polvistumaan samaan pöytään, mutta toiset odottavat ja myös poistuminen yhtä aikaa. Ja Urpo Heikkinen on suntiona, unohtui sanomatta. Ja pyydämme vielä, että kolmiyhteinen Jumala siunaa tämän Jumalan palveluksen.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Kristillinen seurakunta on Jumalan kansa ja Kristuksen ruumis. Se on elävistä kivistä rakennettu temppeli, jonka kulmakivenä on itse Kristus Jeesus. Me olemme saaneet tehtäväksi viedä evankeliumin kaikille kansoille ja ylistää Jumalan suuria tekoja. Koska me kristityt olemme Kristuksen ruumiin jäseniä, me tarvitsemme toisiamme ja olemme toisiamme varten. Pyhä Henki on antanut meille erilaisia tehtäviä ja lahjoja, jotta palvelisimme niillä Jumalaa ja lähimmäisiämme. Luottamushenkilöille on uskottu erityinen vastuu seurakunnan toiminnasta ja hallinnosta. Tänään otamme vastaan ne, jotka ovat saaneet tämän luottamustehtävän seurakunnassamme. Rukoilemme, että Jumala antaisi heille tähän tehtävään siunauksensa. Me olemme Jumalan kasvojen edessä. Jumala on pyhää ja me olemme syntisiä. Hän on kuitenkin luvannut armahtaa meitä. Tunnustakaamme hänelle syntimme ja syyllisyytemme yhteen ääneen synnin tunnustuskaalan 702 sanoi. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihaisia rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi, rakkaan poikasi, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju.
Kaikkivaltias Jumala, sinä kutsut kaikkina aikoina kirkkosi työhön ihmisiä, jotka palvelevat sitä antamillasi armolahjoilla. Varjele palvelijasi uskossa ja rakkaudessa ja anna heidän työnsä kantaa runsasta hedelmää. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Kuulemme nyt Jumalan sanaa. Tämän sunnuntain Vanhan testamentin teksti on viidennen Mooseksen kirjan luvusta 10, jakeet 17-21. Herra, teidän Jumalanne, on jumalien Jumala ja korkein Herra, suuri, väkevä ja pelottava Jumala. Hän ei ole puolueellinen, eikä häntä voi lahjoa. Hän huolehtii leskien ja orpojen oikeuksista. Hän rakastaa muukalaista ja ruokkii ja vaatettaa hänet. Samoin tulee myös teidän rakastaa muukalaista. Olettehan itsekin olleet muukalaisina Egyptissä. Pelätkää Herraa, Jumalaanne. Palvelkaa häntä, pysykää hänelle uskollisina ja vannokaa valanne hänen nimensä. Ylistäkää häntä, hän on teidän Jumalanne. Hän teki teidän hyväksenne ne suuret ja pelottavat teot, jotka olette omin silmin nähneet. Uuden testamentin teksti on roomalaiskirjeen luvusta 1, jakeet 16 ja 17. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima, ja se tuo pelastuksen kaikille, jotka sen uskovat. Ensin juutalaisille, sitten myös kreikkalaisille. Siinä Jumalan vankuskaus ilmestyy uskosta uskoon. Onhan kirjoitettu, uskosta vankuskas saa elää. Thank you.
Kannustamme kuulemaan päivän evankeliumia Matteuksen 8. luvusta. Kun Jeesus oli saapunut Kapernaumiin, muuan sadan päällikkö tuli hänen luokseen ja pyysi häneltä apua sanoen, Herra, palvelijani makaa kotona halvaantuneena, kovissa tuskissa. Jeesus sanoi, minä tulen ja parannan hänet. Mutta sadan päällikkö vastasi, ei Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit kattoni alle. Sano vain sana ja palvelijani paranee. Minä tottelen itsekin toisten käskyjä ja komennan omia sotilaitani. Kun sanon sotilaalle mene, niin hän menee. Tai toiselle tulee, niin hän tulee. Tai palvelijalleni tee tämä, niin hän tekee. Tämän kuullessaan Jeesus hämmästyi ja sanoi niille, jotka häntä seurasivat, totisesti näin vahvaa uskoa en ole tavannut yhdelläkään israelilaisella. Minä sanon teille, että niin idästä kuin lännestä tulee monia, jotka taivasten valtakunnassa käyvät aterialle yhdessä Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa, mutta ne, joiden oli määrä periä valtakunta, heitetään ulos pimeyteen. Siellä itketään ja kiristellään hampaita. Sitten Jeesus sanoi sadan päällikölle, mene, tapahtukoon niin kuin uskot. Sillä hetkellä palvelija parani. Aamen. Ajattelin tämän puheeni johdannoksi ottaa tuon toisen lukukappaleen, roomalaiskirjeen kappaleen, joka on luterilaisuudelle erittäin tärkeä raamatun kohta ja myöskin oppi-isämme Martti Lutherin rakas raamatun kohta. Sehän oli se kohta, joka hänen tornikokemuksensa, johon se liittyi. Luther kirjoitti roomalaiskirjeestä muutenkin esipuheen, hyvin pitkän ja perusteellisen, ja sanoo siitä kirjasta, että tämä roomalaiskirje on kaikkein puhtainta evankeliumia, ja olisi hyvä, että jokainen kristitty ei ainoastaan osaisi sen ulkoa, vaan myöskin joka päivä sitä lukisi. Näin suuressa arvossa hän piti roomalaiskirjettä. Ja sanoo näin, että se on itsessänsä kirkas valo, joka voi koko raamatun valaista. Siinä tulee näkyviin tuollainen luterilainen ajatus, että raamatussa on jokin keskus, joka valaisee koko muun raamatun. Ja se on nimenomaan tämä roomalaiskirjeen ydinsanoma, oppi uskon vanhurskaudesta. Me tulemme tähän sanaan vanhurskaus, joka ei ole enää arkikielen sana, se on vain uskonnollisessa käytössä. Ja voisi sanan mukaisesti kääntää oikeamieliseksi, mutta sisällönsä vuoksi se olisi parasta kääntää ehkäpä Jumalalle kelvollinen.
Vanhurskas ihminen on siis Jumalalle kelvollinen. Tämä uskon vanhurskaus on niin tärkeä, että se kirkkomme tunnustuskirjoissa jatkuvasti toistuu. Sanotaan näin, että tämän vanhurskauttamisopin mukana kirkko joko seisoo tai kaatuu. Ja Luther sanoo Smalkaldenin kappaleissa, joka on tunnustuskirja, hyvin jykevästi, että tästä opista me emme voi vähäkään luovuttaa. Kukistukoon sitten taivas ja maa ja kaikki, mitä kukistuakseen on. Ja se on tämä, että meidän pelastuksemme on yksin omaan ristiin naulittu ja ylösnoussut Jeesus Kristus. Sillä ei ole muuta nimeä taivaan alla annettu, jossa me pelastumme. Tällainen on tuo vanhurskauttamisoppi. Martti Luther, tämän kuulemamme tekstin äärellä kamppaili omaa kamppailuaan. Hän kertoo siitä kamppailusta, että hän kolkutti tuota roomalaiskirjeen kohtaa yötä ja päivää, kun siinä puhuttiin Jumalan vanhurskaudesta, joka ilmestyy uskosta uskoon. Onhan kirjoitettu, uskosta vanhurskas saa elää. Ja kun hän ymmärsi sen Jumalan vanhurskauden sillä tavalla, niin kuin hänen aikanaan yleensäkin ymmärrettiin, että se tarkoittaa sitä Jumalan oikeamielisyyttä, sitä Jumalan tuomitsevaa vanhurskautta, jolla hän tuomitsee synnit ja syntiset. Ja Luther kertoo, että Jumalan armosta hän pääsi tekstiyhteyden perusteella ymmärrykseen, siihen ymmärrykseen, että tuo Jumalan vanhurskaus tarkoittaakin sitä, jonka hän antaa lahjaksi uskolle Kristuksen tähden. Silloin hän koki, että hänelle paratiisin portit avautuivat. Hän ymmärsi koko Raamatun uudella tavalla. Jumalan lahjasta olikin kysymys. Toisessa yhteydessä hän kertoo vielä tuosta kokemuksesta näin, että silloin minä opin eroittamaan lain ja evankeliumin toisistaan. Siis lain, Jumalan vaativan sanan, ja evankeliumin, Jumalan lupauksen, armolupaukset. Silloin minä opin eroittamaan lain ja evankeliumin toisistaan. Minä olin aivan sekaisin, minä ymmärsin jotakin, mutta en kuitenkaan ymmärtänyt. Silloin minä opin nämä eroittamaan. Mitä merkitsee lain ja evankeliumin eroittaminen? Mitä se merkitsee meille tänä päivänä? Luther sanoo näin, että kyllä se on helposti tämä asia sanottu, että laki eroitetaan evankeliumista, mutta kaikkein vaikeinta se on omassa sydämessä erottaa. No, sitä voisi kuvailla näin tänä päivänä, että puhutaan kaikkein tärkeimmästä asiasta, ihmisen pelastumisesta ja kelpaamisesta Jumalalle. Niin me emme pelastu sen vuoksi, että me olemme kirkon jäseniä. Vaikka monet ovat eronneet viime vuosina kirkoista,
Me olemme pysyneet sen jäseninä. Me emme myöskään pelastu sen vuoksi, että me teemme työtä tässä seurakunnassa. Osallistumme moniin vapaaehtoistoimiin ja niin edelleen. Emme pelastu sen vuoksi, että meillä on jonkinlainen asema tai virka, että me olemme pappeja ja kanttoreita ja diakoneja. Me olemme luottamushenkilöitä tässä seurakunnassa. Emme pelastu sen tähden. Me pelastumme yksinomaan ristiinnaulitun ja ylösnousseen Jeesuksen Kristuksen tähden. Jumalan pelkästä armosta, uskon kautta, niin kuin Paavalikin siitä opettaa. Ja meillä ihmisillä on vaikea uskoa tällaisena ansiottomana ja huonona, syntisenä ja pahana. Me ajattelemme helposti näin, että jos minä olisin kunnollinen kristitty, jos minä olisin hyvä kristitty, niin sitten minä voisin uskoa. Mutta ei se näin ole. Jos meillä on oikea ymmärrys itsestämme, niin me aina näemme itsemme syntisenä ihmisenä. Ja me tämän luterilaisen opinkin mukaan ja mukaisesti joudumme päivittäin uskomaan itsemme syntisenä vanhurskaaksi ja pahana pyhäksi. Tätä se on. Lain ja evankeliumin erottaminen omassa sydämessä. Onneksi meillä on tuo evankeliumi, josta Paavali toteaa, että se on Jumalan voima. Ei omasta voimasta kenenkään tarvitse uskoa, vaan evankeliumin voimasta. Se on Jumalan voima ja se tuo pelastuksen kaikille, jotka sen uskovat. Sen tähden evankeliumia saarnataan ja syntien anteeksi antamusta, joka on evankeliumin ydinsanoma. Sinä saat uskoa syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Silloin sinä olet uskosta vanhurskas ja kirjoitettu on uskosta vanhurskas. Saa elää. Aamen. Pyydän nyt teitä luottamushenkilöitä ja siunaajaa saapumaan tänne eteen.
siunaamista tunnustamme yhdessä seurakunnan kanssa yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuolillaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Seurakunta voi istua. Jumala antakoon teille armonsa, että pysytte uskossa, jonka olette tunnustaneet ja palvelette seurakuntaa oikein ja uskollisesti. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, olkoon sinun kanssa. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, olkoon sinun kanssa. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, olkoon sinun kanssa. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Jeesus sanoo, jos joku tahtoo olla minun palvelijani, seuratkoon minua, lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.
rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Kaikkivaltias, uskollinen Jumala, sanallasi ja hengelläsi sinä kokoat kirkkosi. Tee siitä uskon, toivon ja rakkauden yhteisö. Siuna seurakuntamme luottamushenkilöitä. Johdata heitä pyhällä hengelläsi, heidän kantaessaan vastuuta seurakunnassamme. Anna heille viisautta hoitaa oikein seurakuntamme yhteisiä asioita. Vahvista heitä väsymyksen hetkinä. Johdata meitä kaikkia kysymään sinun tahtoasi ratkaisuissamme ja anna toimiemme koitua kirkkosi parhaaksi ja nimesi kunniaksi. Johdata meidät kaikki kerran taivaalliseen valtakuntaasi. Aamen. Tässä vaiheessa muutamia ilmoituksia. Tiistaina kello 10 on lähetyksen puuhapiiri seurakuntakodilla. Keskiviikkona kello 10 keskiviikkokerho seurakuntakodilla. Luento muisti ja aivoterveydestä. Perjantaina 9.30 on päiväkerho 3-5-vuotiaille seurakuntakodille. Ja ensi sunnuntaina kello 10 sana Jumalan palvelus kirkossa Jorma Sutinen. Ja Jumalan palveluksen jälkeen yhteisvastuun avaus seurakuntakodille. Seuraavan virren aikana kannetaan kolehti ystävyyskirkollemme Jordanian ja pyhän maan evankelis-luterilaiselle kirkolle.
taivaallinen Isä, sinä kannettu uhrilahja poikasi Jeesuksen nimeen. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hänessä sinä olet ilmaissut rakkautesi ja kirkkautesi. Sinä lähetät yhä seurakunnallesi palvelijoita rakkauden työhön, jotta kirkkosi voisi julistaa suuria tekojasi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme, auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi.
hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Hautuaita ovat ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle. Tulkaa, kaikki on valmiina.
sinun puolesta. Rukoilkaamme. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Kiitämme sinua pyhästä hengestäsi, jonka annat meille tehtäviimme kirkossa ja maailmassa. Kiitos, että lähetät väkeä elon korjuuseesi, suo, että sovituksen sanomaa julistettaisiin kaikkialla. Anna meidän kerran päästä valtakuntasi iloon. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Kiittäkäämme Herraa. Siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Thank you.
lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.